minutes is up. Time to start competing. So the first request of the floor is Dominic Bellamy. Eva. Eva. Paikka. Speed up! Speed up! Speed up! Wow! Hyvä! Reilusti! Seiso! Hyvä. Hyvä. Varmasti. Yes, yes, yes. Thank you.
Joo! Hyvä! Se vielä käy. Paina! Paina! Nice! Keep going, mate! Se varmasti. Asia on. Hyvä. Loppu asti. Paina! Paina! Varmasti tää. Varmasti. Hyvä. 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 Haastuja. Kaasu tässä. Nyt tulee. Hyvä. Thank you.